Tervetuloa Turun helluntaiseurakunnan rohkaisua psalmeista lähetyksen pariin. Tänään katselemme muutamia ajatuksia psalmista 82. Sielläkin on tämä psalmin kirjoittaja tallettanut sinne Jumalan puhetta, jota hän on voinut kuulla. Ja tämä Jumalan puhe jakeissa 3 ja 4 kuuluu seuraavasti. Auttakaa oikeuteensa vähäosainen ja orpo, hankkikaa kurjalle ja puutteen alaiselle oikeus. Vapauttakaa vähäosainen ja köyhä, pelastakaa hänet jumalattomien käsistä. Näissä käy hyvin ilmi Jumalan ajatukset osattomia ja köyhiä ja puutteenalaisia ihmisiä kohtaan. Hänen sydämensä on heidän puolellaan. Hän haluaa, että löytyisi niitä ihmisiä, jotka auttavat näitä ihmisiä ihan konkreettisesti ja auttavat myös niin, että he saavat oikeuden, että heidän oikeuksiaan ei poljeta maahan heidän elämäntilanteensa tähden. Jumala on aina ollut köyhien puolella. Niinpä Jeesuskin, kun kulki maan päällä, niin siellä seurueen rahakukkarosta aina avustettiin köyhiä. Ja tuli tilanne, jossa Jeesus sanoi, että köyhät teillä on keskuudessanne aina, ja te voitte tehdä heille hyvää, milloin ikinä tahdotte. Köyhät ihmiset, puutteenalaiset ihmiset, ovat testi koko ympäröivälle yhteiskunnalle ja erityisesti kristityille. Miten me suhtaudumme lähimmäistemme hätään? Mitä me teemme lievittääksemme heidän hätäänsä? Miten me menettelemme, että heidän oikeutensa voisivat toteutua? On helppoa myös näin seurakunnassa ajatella niin, että seurakunnan kokonaisuus jotenkin hoitaa tämän asian. Mutta ehkä on syytä pysähtyä itse kunkin kohdallaan ajattelemaan, mitä minä henkilökohtaisesti voisin tehdä edes yhden vähäosaisen ihmisen kohdalla, yhden kurjan, siinä mielessä kurjan, että hän ei pysty itse itseään auttamaan, yhden orvon kohdalla auttaakseni häntä. Rukoillaan yhdessä. Isä, me kiitämme sinua siitä, että sä isän rakkaudella rakastat kaikkia niitä, joita tämä yhteiskunta jollakin tavalla syrjii. Herra, me pyydetään sitä ihan omalle kohdallemme jokainen, että me voisimme ymmärtää, mitä me voisimme tehdä edes yhden tai muutaman puolesta, auttaaksemme heitä ihan sillä tavalla, että he saavat tulla todellisesti autetuiksi, eikä ainoastaan niin, että he saavat juuri tämän päivän leipäannoksensa. Herra, kiitos siitä, että autat meitä niin seurakuntana kuin yksilöinä löytämään kanavia auttaa heitä. Kiitos siitä, että sä sanassasi ohjaat meitä niin. Aamen. Siunattua päivää ja tervetuloa jälleen huomenna seuraamme.